Provo anche io, se non temo da lì. Tänään mä oon kerännyt vähän noita bokseja. Ja eiköhän sitten vaan lähdetä availemaan näitä. Säkiä ja sändiä. Sändin powerpisteet on niinku hyviä. Come on, tää lagi taas. Mä palaan ihan kohta. No niin, eli nyt avataan se boksi sitten skippaa. No niin, skippautu siinä, mutta mitä se haittaa? Okei, nyt katsotaanpa mitä kaikkea täällä on. No, me mennään sitten peleihinkin. Ja ei mitään. Juu, tää on tätä perus mun pikkuboksituuria, että ei tuu mitään. Ja pelataan yksi matsi tähän näin, eli mennään vaikka tällä koltilla tähän kaksen pelisalkkaukseen. Mä sanon sulle, että älä puhu mitään. Mä sanon mun pikkuveljelle. Ja mä sanon kasivitti meidän kaveriksi. Mä oon saanut niinku videoilla, box opening videoilla, niinku vaan yhden tyypin sen. Mä sanoin silloin kerran sen Jackin, mutta se Jacki oli aika huono, koska kaikilla Brawl Starsin pelaajilla on melkein Jacki. Katsotaan, olis missä on tyyppejä. Tuolla on Jessiä. Kasibitti olisi saanut niinku ihan sairaat hitit tuohon. Jessi sen. Niinku, ai jaha, se kasibitti teleporttas tuonne sen katketilla tonne. Ihan nyt mä tuhosin tuon suojan. Joo, mä tiesin, että me hävitään tää. Joo, mun Brawl Stars-videot on niin huonoja, että me hävitään. Mä hävin aina. No, hyvä, että mä sain ton boletin tuplaajan, että mä voin kuvaa seuraaviakin box open videoita. Mutta tossa Big Boxissa saattaa ehkä vähän kestää, mutta se olisi. Moikka, moi, ennäkemiin.